Mä haluaisin vaan puhua sellaista ilmeistä, tarkoitan, että tässä on paljon minua fiksumpia puhujia ollut tätä ennen paljon tärkeimmillä asioilla, mutta mä haluan puhua sellaista asiasta, minkä takia mä itse innostuin ja mikä varmaan muuta alun perin ajoi tähän koko aloitteeseen liikkeelle tai mukaan tai mitä nyt sanotaan niin kuin tukemaan sitä. Ja se syy oli se, että mä olen itse siis lähtenyt liikkeelle sellaisesta, että mä oon tehnyt siis mä olen niin kuin fanipoika. Mä olen Star Trek-fani. Nörtti. Ja mulla on ollut ihan sairaan tärkeää, nimenomaan mä oon elokuvaohjaaja ja mun uran alkuvaiheessa löytää joku semmoinen asia tai kanava, missä mä oon päässyt toteuttamaan mun faniuttani ja samalla myöskin rakentamaan mun intohimoni kohti elokuvia. Ja sitten mä löysin sellaisella elokuvalla kuin Star Trek, mikä on siis nimensä mukaisesti Star Trek-aiheinen fanielokuva. Se on parodia Star Trek-maailmasta, parodia Babylon 5-maailmasta. Ja se, minkä takia mä haluan tuoda tämän esille tässä, on se, että lainsäädäntö koskien parodioita ja vielä ehkä ennen kaikkea fanituotteita, ja siihen nyt ei ehkä mennä, siinä on totta kai se on myöskin vähän tämmöinen niin kuin soinen ympäristö, mutta parodia... Parodia tehdessä lainsäädäntö on aika hämärä, epäselvä. Ja mä muistan sen itse, kun me tehtiin tää Star Trek-elokuva, me tehtiin 7 vuotta sitä mun kaverin mutsin kellarissa. Ja tämän 7 vuoden jälkeen me julkaistiin sen ilmaiseksi internetissä ilmaiseen levitykseen, ja me oltiin koko vuoden ajan pelättiin sitä, että koska sieltä tulee se laki meidän puhelu, että nyt te jätkät, nyt te rajataan jonnekin Siperiaa loppuelämäksi. Me todellakin pelättiin sitä. Ihan vaan sen takia, että me emme ihan tarkkaan ottaa. Me koitettiin vielä kaikille selvittää sitä. Me keskusteltiin lainoppineiden kanssa asiasta, että kuinka pahasti me tehdään väärin tässä ja kuinka pahasti me tehdään oikein. Ja se, minkä takia tämä on nykyään ennen kaikkea hankala, on se, että sen tyyppiset fanituotteet tuntuvat kuolema, koska ihmiset on... Meillä on paljon ihmisiä, jotka haluaisivat lähteä toteuttamaan faniuttansa nimenomaan tällaisen luovan tekemisen kautta. Mutta koska siitä ei ihan tiedetä, että millä tavalla se on laillista, ja sitten niitä kaikkia sudenkuoppia ei tiedetä, ja kun jengiä on peloteltu siitä, että kuinka helposti ja kuinka isoihin ongelmiin sä pystyt joutumaan sillä, että sä lähdet toteuttamaan jotain sellaista, mikä sun mielestä on siistiä, niin tämän takia mä lähdin mukaan, mä itse innostuin tästä sille, että koska siellä puhutaan nimenomaan tästä parodia-osuudesta. Mä toivon, että sitä keskusteltaisiin. Se, minkä takia tässä on, täällä on jotain merkitystä, on myöskin se, että siis fanikulttuurihan nykyään järjettömän iso elementti internetissä. Tässä on koko maailmankaikkeuden isoin stara, vaikka kun moni tunnistaa kättelyys. Hyvä, 1, 2, 3. Tässä on about maailman isoin stara tällä hetkellä. Ja sen ympärille ja periaatteessa niin kuin, koko fanikulttuurin ympärille on rakentumassa internetissä ihan oma ilmaisukanava. Semmoinen kanava, missä ihmiset tuovat oman taiteellisen panoksensa ja haluavat lähteä jatkamaan tiettyjä TV-sarjoja, tiettyjä elokuvia, tiettyjä musiikkia, tietynlaista kirjallisuutta. Haluavat lähteä jatkokehittämään sitä ihan omaksi ilokseen ja näiden ihmisten iloksi, jotka ovat mukana näissä fanikulttuureissa. Mun mielestä se on todella tärkeää ja se on semmoinen asia, mitä pitää puolustaa, koska fanius on ihan uskomattoman iso ja tärkeä ja voimakas elementti tällä hetkellä. Fanitus on tällä hetkellä ihan älyttömän voimakas, taiteellinen, mitä mä sanoisin, bensa monelle. Ja mä haluaisin nähdä enemmän ja enemmän ihmisten jatkavan ja jatkokehittävän sitä. Ja ennen kaikkea tuotteille tämmönen fanitus on ihan mielettömän tärkeää, koska sillä tavalla päästään kiinni yleisöihin, joihin ei välttämättä muutenkään päästä. Mä mainitsin ihan nopeasti muun muassa suomalainen teos Crime Alley, joka on Batman-aiheinen, nyt mä en löydä täältä mitään, se on Batman-aiheinen fanituotanto, jonka soisin hyvinkin nähtävän tapahtuvan. Ja paljon on faniaktiivisuutta ja paljon luovuutta faniuden ympärillä erilaisissa muodoissa. Ja mä oon iloinen tästä tekijänoikeusaloitteen kannasta siinä, että siinä lähdetään tutkimaan parodiaa ja sitä kautta myös muita ilmaisumuotoja. Ja toivottavasti tehdään niille tie jollain tavalla selkeämmäksi, mukavammaksi, kivemmiksi ja vähän luotettavammaksi. Ei mulla sen kummempaa tässä oikeastaan, mä en halua pidätellä tuohon pitkään. Täällä on vielä muita puhujia, mutta kiitoksia paljon tästä hetkestä ja toivotan teille oikein mukavaa päivänä. Timolla on varmaan mahdollisuus jäädä myöskin tänne vastaille kysymyksiin. Joo, kyllä. Jäädä sitten päätteeksi. Nyt olisi
noita